morjens vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon pari eksynyt. Nyt on niin makea keli, että mä ajattelin lähteä ajaa trialiin. Kyllä, tuolla on pipossa, näyttäisi vähän siltä, että siellä pystyy jo ajaa trialiin sellaisella pienellä alueella. Niin lähdetään katsoa, pystyisikö siellä ajaa. Mulla on ainakin intoa ihan sikana, koska mä näen, että se on sula. Ei tarvi nastoja. Törkeä jees. Mut hei, hypätkää kyytiin, lähdetään kattoo. Päästään me ajaa siellä edes jotenkin tuolla trialilla. Niin, nyt saavuttiin ajopaikalle ja ai että, näyttää ihan pirun makeelle. Siis yllättävän vähän täällä on lunta tai jäätäkään. Et onhan tuot jäätä nois niinku muutamassa kohtaa, mut siis tosi vähän. Et niinku, ei tähän on vissiin taas sellainen kohta, että tähän ei varmaan sit satanut lunta niin paljon. Mut. Ai että, on kyllä makea päästä laskee kesärenkailla oikeastaan enemmänkin. Et ei, tai niinku, en mä tiedä, talviajaminen alkoi jo puuduttaa, niin nyt on ihan mukava vaihtaa vähän tota kesäisempää meininkiä jo. Toivotaan, että noi rossiradatkin kuivuisi tosta. Mä kyllä menen saman tien jollekin rossiradalle ajamaan, kun vaan kesärenkailla sinne pääsee. Mut joo, katsotaan. Tuomoksen pitäisi tulla kohta ja iskä tulee vissiin kohta. Ja koirat on tosiaan mulla mukana. Olisi äsken pitänyt ottaa video tosta, kun me ajettiin tänne, kun toinen juosi takana ja toinen juosi mun eellä, kun mä ajeltiin tollaista polkua tänne. Ja se polku oli itse asiassa varmaan koko päivän suuri haaste, se oli vähän lumessa, niin heti kun hidasti, niin meinas rupes suuttimaan. Mut joo, mä rupeen vähän tutkimaan, jos tohon saisi jonkunnäköistä pientä jaksoa ja vähän kikkailen, niin katsotaan. Pitänyt olla ottamassa koppia. Dodi, hetki oli sajettu jo ja ihan sairaan makeata. Muutamat lippatkin tuli jo heitetty. Sai avattua kaatumisetkin jo heti tähän kauden alkuun, niin ei tarvi niitten ainakaan murehtia sitten. Joo, tosi hyvin tässä pääsee ajaa. Et onhan tosta jäätä niinku paikkapaikoon, mutta ei se oikein silleen haittaa, kun sen tietää, että se on siinä. Niin ihan mukava vaan päästä oikeesti neppailemaan tällaisella. Ja varsinkin tää sää, niin ai vitsi. Tuntee jo sen, että nyt se kesäkausi oikeesti alkaa pikkuhiljaa. Tosi mukava. Tää paikkakin, tää on tällainen niinku, tässä on suht helppoa tälleen just aloittaa taas talven jälkeen, kun ei oo talvel yhtään ajanut, tai tosi vähän ylipäätään tapeilta ja sitten niin pitäis tuon trialiin vielä niinku ajan, niin tässä on tällaisilla pikkukinkamilla saa niinku taas vähän totuteltua tuohon
miten toi trial-pyöräkin toimii, niin tää on ihan mukava ajella tässä. Huomenna meinattiin, että ehkä tultais vissiin kans tähän, että ajaa trialia, että nyt kun ei pyörää pääse ajaan, niin täytyy katsoa, jos mä otan vielä huomenkin teidät mukaan. Meitä on kuitenkin, huomenna pitäisi olla 3 pyörää, niin sit saa vielä enemmän kaatumisia. Kyllä me tässä vielä tänäänkin ajetaan ja katsotaan, mitä keksitään, mutta ajatellaan nyt tää eka ajokerta ihan rauhoa, sitten ei enää tarvi hirveästi nuohoa tuolla maassa. Ja uudet ajokamatkin, ai että, tuntuu pahalta liata heti. Mutta kaikki saa aina pestyä. Koirat tykkää olla ja mukavaa tässä ajaakin tolleen, että koirat saa vaan juosta. Ei ne tuu onneksi liian lähelle pyörää, ne olisi tossa tiellä koko ajan. Aika rauhassa ajaa ilman, että tulee tapaturma tilanteita. Mut joo, katsotaan, me vielä neppaillaan ja katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Toivottavasti ei ainakaan hirveästi noita kaatumisia, niin kuin mä sanoin jo. Kaatokooste numero 1. Ei kaadu, ei lasketa. Jori, nyt oltais kotiuduttu ja ai että, oli kyllä makea päivä. Oli ihan sikamakea päästä ajaa taas trialia pitkästä aikaa. Oli jotenkin tosi mukava. Sai vähän taas niin kuin neppailla menemään ja on se kyllä kivaa kikkailua toi triali. Mä jotenkin tykkään siitä, varsinkin tollasista niin kuin kinkamista ja tollasista niin kuin tosi teknisestä ajamisesta. Toi on jotenkin itselle sellaista tosi mieleensä puuhaa. Et tuntuu, että jopa yllättävän hyvin jo pystyi nyt niin kuin ajaa trialin. Mä meinasin, että se olisi ollut paljon kankeampaa ja paljon hukassa, mutta totta kai viime kesän tuli jo aika paljon niin kuin tunteja sinänsä alle tuohon trialiin, että varmaan alkaa jo siinäkin olemaan sellainen perusajo sitten silleen, niin kuin ei voi sanoa korkealla, mutta korkeammalla mitä ennen, että vähän niin kuin jo hahmotti, mutta kyllä se silti oli tosi hankalaa, kun oli liukasta niin kuin jään puolesta ja sitten oli tosi märkää, niin sai kyllä silleen tosi tarkastikin ajaa, että muutamia paikkoja ei edes vittinyt kokeilla, koska siinä on sitä jäätä ja siinä missä näkyi se jaksokin, mitä me ajettiin ja siinä oli sellainen pieni kinkama, missä vähän könyttiinkin, niin se oli sitä edellinen kurvi oli ihan jäässä, niin sitten oli tosi vaikea saada vauhtia siitä siihen mäkeen, niin sen takia siinä tuli vähän könyttyykin. Mut joo, katsellaan huomenna, katsotaan millainen päivä huominen tuo tullessa, että onko yhtä paljon könymistä. Toivotaan, että ainakin pyörät pysyis ehjänä, niin ei tarvi niitä alkaa heti remontoimaan. Mutta ei mitään, katsotaan huomenna taas uusi päivä. Katsotaan mitä silloin tapahtuu. No niin, morjens vaan kaikille ja tervetuloa seuraavaan päivään. Tosiaan tultiin samaa paikkaa ajamaan ja hetki tässä ollaan neppailtu ja vähän nyt keksitään tuollaisia jaksoja eri kohtia. Jo eilisestäkin sulanut ihan pirusti. Et kyllä se vaan toi aurinko ja se kun se ei mene yöllä pakkaselle, niin se sulattaa ihan älyttömästi täällä. Katsotaan, nyt meitä on kaikki 3 täällä paikalla, niin katsotaan mitä saadaan aikaa. Ja kuvaillaan näitä jaksoja, kun me koitetaan ajaa. Niin. Thank you.
tuli vaan voima. Tiedätkö mitä muuten toi Jesse lupas? Tai mitä olis lupas? Et jos mä nyt kokeilen tätä, niin se kokeilee Kalliota Nuuttilassa sitä kisoa kiveä. Mä sanoin, että kuivalla kyllä. Ai se missä tuli se selälle. Joo, mut siihen täytyy se kivi vaihtaa, että siitä vittiin kokeilla. Ai jos siihen oikein hyvä semmonen, niin kyllä mäkin voisin, että pääsee oikein hyppäämään. Niin. Niin nyt se... Mut ei siitä. Se, nyt se tän verran se... Näkkileivän päältä. Täytyy vaan toivoa, että tulee märkä. Eikä tullut paineet. Musta alkaa tuntua jo pahalta teon puolesta. Aina kun mä kuvaan sitä, niin se on aina tota pyörä nostelemassa tai työntämässä. Ohoho!